käyttäydy ihmisten tavalla. Meillä on naapureita. Hei, näytän sinulle huomenna kotiin. Oh, kiitos. Tapaatko perheesi? Joo. Elleivät he pidä minusta. Et siis pelkää, koska olet vampyyreitä on ollut tavassa, vaan koska ajattelet, että he eivät pidä sinusta. Vai sinulla on hauska. Mitä nyt? No ongelmia. Tule hakemaan sinut huomenna. Banzai! Käyttäydy ihmisten tavalla. Meillä on hitton naapureita. Voi että jos tuokin jäi tuo. Ei, mä oon kamikaze! Käyttäydy ihmisten tavalla. Meillä on hemmetti naapureita. Tapaatko perheesi? Tapaan. Ei kun. Ei. Kyllä nää. Siis nyt meillä on lieviä teknisiä ymmärtämisongelmia. Palaamme kanavalle hetken kuluttua. Jatkuu. Huomenna. Haetkin. Perkeleen kulleni. Okei. Terve!